Eli mun nimi on Markku Heino ja olen tilahoitajana täällä ammattiopisto Liviassa. Ja ollaan nyt tämän kaasulaitoksen, biokaasulaitoksen läheisyydessä ja tämä alkuperäinen ajatus tähän kaasulaitokselle, niin ravinteiden kierrätys on ollut ajatuksena haaveena. Eli ajatus on ollut, että saataisiin joskus käytetty niin tehokkaasti nämä sikojen lietelanta, nautojen kuivalanta ja peltojen biomassat niin tehokkaasti he käytetty tämän kaasulaitoksen kautta hyödyksi tänne uudelleen ravinteisiin, että ei tarvitsisi välttämättä ostaa sit ihan hirveästi ulkopuolisia ravinteita. Joo, eli siinä on taustalla noita Herefordeja, eli täällä on 23 emoa ja nyt on vasikat sit mukana ja aloittaneet laidun kauden nyt tällä viikolla ja keväällä otetaan kestokuivikkeet, eläimet lähtee laitumelle, niin pohja pois ja ajetaan se joko patteriin sitten odottamaan kaasulaitoksen syöttöä tai sitten suoraan pelloon, että vähän riippuu tilanteesta, mikä on tarve. Joo, eli meillä on 150 hehtaaria peltoviljelyksessä, josta 30 on nurmella ja sitten on 5 on sokerijuurikkaalla ja 5 hehtaaria on maissilla ja sitten loput jäljelle jäävät hehtaarit jaetaan sitten viljalle. Sitten meillä on näiden lehmien lisäksi, niin meillä on tuolla yhdistelmäsikalla, eli meillä on 60 emakkoa ja ne porsitetaan täällä ja osa porsaista lähtee välitykseen jatkokasvatukseen ja osa sitten kasvaa meillä itsellä lihoisiaksi asti. Eli tuossa on laakasilossa on nyt sitten viimevuotista kevätruista ja kevätvehnää, mikä on tuoreviljana säilytty laakosiilo. Ja sitten siinä on pikkasen nurmirehu tuossa päällä. Sitten oli maissisiilo tuossa keskellä, mutta se on jo tyhjentynyt. Siellä ei ole enää juuri muuta kuin separoitu kuivajaetta. Ja sitten toi ensimmäinen siilo, niin siellä on sitten nurmirehua. Se on melkein täynnä jo vielä. Nämä kolme siiloa, kun lyödään syksyllä täyteen, niin tarkoitus ainakin olisikin, että ne kestää sitten seuraavaan sadonkorjuuseen saakka. Ja sitten sitä mukaan, kun siiloilla tila tyhjenee, niin sitten voidaan käyttää sitä tarvittaessa separoidun varastoimiseen. Päivittäistä ruokintaa, eli sieltä tullaan kurottajalla, tuodaan sitä ruisvehnää tänne, kipataan tuohon apevaunuun. Ja sen lisäksi tuossa on sitten näitä kuivia rasvapurkkeja, eli mitä on noita kierrätysrasvoja, niin ne tuodaan tähän kaasulaitokselle myöskin syötteeksi. Joo, eli siinä on nyt on separointi käynnissä, eli separoidaan niin kuin neste ja kuivaja erikseen. Saadaan jaoteltu sillä lailla, että kuivajakeseen jää kaikki fosfori, tai pääasiassa jää fosforit ja nesteeseen jää typet, niin tämä fosfori voidaan ajaa sitten semmoisiin pelloille, mihin fosforia tarvitaan. Eli yleensä vanhoilla tiloilla pääasiassa kaikki lannat ajettiin niille lähelle lohkoille, mitkä on navetan vieressä, niin ne on yleensä semmoisia, mitkä on fosforirikkaita. Nyt tämä voidaan viedä viedään vähän kauemmas, niin sitten saadaan ne kauimmaiset pellotkin fosforilannotettuun, niin ei tarvitse ostaa fosforilla sitten lannottaa niitä peltoja. Ja sitten taas toisaalta toi nestemäinen typpi, niin se voidaan ajaa sitten mihin vaan. Että tää nyt pääasiassa ajetaan nurmille ja sitten kylvöjen alle, niin sänkimaille. Eli toi kuivajae, kun tulee tuohon kasaan ja se rupeaa pikkuhiljaa siinä kompostoitumaan, käymään, kuumenemaan. Niin me ollaan laitettu noita kuivia rasvapurkkeja sinne sit kompostikasan sekaan, niin siinä on tuommoista kiinteitä rasvaa, niin se tuolla kasassa se kuumenee ja muuttuu takaisin nestemäiseksi, niin sit saadaan kipattua se tonne kaasulaitokseen sit helpommin. Toi ensimmäinen vihreä huppu, niin se on lietteen vastaanottosäiliö, eli sikalasta tuleva lietelanta, niin se pumpataan sikalasta tohon vastaanottosäiliöön ja siitä automatiikka hoitaa lietteen tohon reaktoriin, mikä on toi ensimmäinen vihreä huppu. Niin siinä on varsinainen reaktori ja sit tuolla takana on vielä jälkikaasuallas. Eli siinä on tää koko kaasulaitoksen kaavio. Eli tuolla näkyy lietteen vastaanottosäiliö, niin se on se ensimmäinen vihreä huppu, niin siinä näkyy pinta ja lämpötila. Ja sitten siinä näkyy myöskin, että onko sekotin päällä vai ei. Sitten siinä on pumpun kuva, että silloin kun tämä automaattinen pumppu lähtee päälle, niin tuohonkin tulee sit vihreä valo sen jälkeen, että sitten lähtee pumppaus päälle. Ja sitten siinä on virtausmittari välillä. Se näyttää, että kuinka paljon hetkellinen virtaus. Eli reaktorissa on myös pinta- ja lämpötilaseuranta samaten kuin jälkikaasualtaassa. Sitten meillä on reaktorissa pelkästään lämmitys, eli se pysyy tuolla tämmöt kesäaikaan niin helpostikin tuossa 50 asteen korvilla.
talvella se pikkasen tippuu, se on jossain 40 asteen paikkeilla. Sitten on separointi päällä, eli siellä on poistopumppu, mikä imee täältä reaktorista tavaraa, pumppaa se tuohon separaattorille. Ja sitten separaattorin jälkeen niin näillä kahdella venttiillä pystytään määrittelemään, että kumpaan pönttöön toi liete menee, että meneekö se takaisin reaktoriin, jolloin siitä pudotetaan vaan tuota kuiva-ainetta alemmas. Tai sitten voidaan ajaa se tuonne jälkikaasualtaiseen, silloin täältä saadaan pikkasen nestetilavuutta lisää ja pumpataan tänne jälkimädätykseen se jälkikaasualtaan pohjalla, niin toi on sitten se pumppu, mikä pumppaa tuonne sikalan taakse lietesäiliö sit varastoon vartoamaan sitä pellolle ajoa. Siinä on lietesäiliö, mikä on ennen ollut sikalan käytössä suoraan. Ja nyt se tehdään sillä lailla päiten, että tuossa on toi rosterinen purkki, niin siinä on pumppauskaivo välissä. Eli sikalan liete tulee tuohon välikaivoon ja se pumpataan siitä tuonne kaasulaitokseen. Ja sitten kaasulaitoksesta se jälkikaasualtaan kautta se reaktivesi, niin se pumpataan tähän säiliöön sit varastoon. Ja tästä sitä ajetaan joko pellolle tai sitten tuonne etäsäiliöön. Et riippuu siitä, kun mikä tarve on. Et sitten meillä on kaasun seurannat, eli siellä on kaasun laadut, eli siellä on happi, rikkivety, metaanimittarit on samassa kaapissa. Ja sitten siinä on tuottomittari tuossa samassa, eli täällä putkessa on semmoinen virtausmittari, mikä mittaa, että kuinka paljon menee kaasua tunnissa kuvusta toiseen. Eli pääasiassa on tarkoitus sillä, että reaktorissa kun tehdään kaasu, niin se täällä pikkainen ylipaine tässä säähuvun alla niin on vähän kovempi kuin täällä jälkikaasualtaassa, niin se ajaa sitä kaasua tänne jälkikaasualtaaseen varastoon, niin tämä on niinku se ensisijainen kaasuvarasto. Ja sitten jos tämä tulee ihan täyteen, niin sen jälkeen se rupeaa nostaa täällä sit kaasuvarasto huppuun ylöspäin. Ja tämä rupeaa muuttumaan sitten keltaiseksi sitä mukaan tämä hupun väri. Lisää kaasumittareita, niin kaasun painemittaus. Eli ennen pannua ja ennen moottori, niin siinä on pieni kaasun paineen korotin. Käyttömittari näyttää sitten, kun kaasua käytetään, niin se näyttää sitä sen hetkistä kulutusta. Ja sitten kun pannu käy, niin kaasupannu haukkaa sen 10 kuutio, 12 kuutio tunnissa, joskus 15kin, mutta 10-12 kuutio on normaali. Eli siellä on toi rosterivärinen putki, niin se on se kaasuputki, kun tulee tänne. Sitten siinä on kaasupaineen korotin, on toi keltainen puhallin. Ja sitten on nurkassa on toi 80 kilowatin kaasupannu, mikä polttaa lämmöksen tuotetun biokaasun, mitä saadaan. Eli meni tämän kampuksen lämmityksen ja lämmimmän vesin käyttöön. Sitten on tämä generaattori. Eli tässä generaattorissa ajetaan samaan aikaan biokaasua ja biodieseliä. Ja tuotetaan sähköä, eli tässä on 50 kilowattin generaattori, mikä menee sitten kokonaan tämän laitoksen tai kampusalueen sähkönkulutukseen. Sitten meillä on lämmöntaltoottoon pakoputkessa, eli pakokaasuista otetaan lämpötalteen. Vuodessa tässä palaa biodieseliä noin suurin piirtein 20-25 000 litraa.